Otan vielä toisen objektin, eli tekstin. Ja tämä on nyt väärässä asennossa. Tämän objektin ympärillä näkyy viivoja, jotka suuntaavat molempiin suuntiin. Ja näiden avulla voin kiertää tätä objektia. Mallini on valmis. Tämän jälkeen voin Shiftillä valita nämä kaikki osat ja yhdistää ne. Voin antaa tälle uuden nimen. Ja lopuksi valitsen Export ja valitsen STL-muodoksi. Tulostimeni ohjelma on nimeltään Kura ja jokaisella voi olla eri niminen. Seuraavaksi haen STL-mallin, jonka juuri tallensin. Ja tässä navigoin samalla tavalla. Näen tässä mitat. Näen myöskin, kuinka kauan tulostus kestää ja paljonko lankaa tähän menee. Voin valita huonon laadun, normaalin tai korkean laadun. Voin myös valita, onko mallini läpikotaisin muovia, onko siinä tyhjiötä, mutta tukirakenteilla, vähän harvemmalla tukirakenteella tai kokonaan on. Ja tämä vaikuttaa tähän tulostusaikaan ja tulostusmateriaalin määrään. Ja kun olen tehnyt lopulliset päätökset, valitsen Save to Removable Drive. Ja tämän jälkeen voin avata tämän mallin tulostimessa ja käynnistää tulostamisen.